What was that? Mikä se oli? It kuulosti kummalliselta. Katsotaan in the book. Sitä oli juuri sanomassa. You look that kauko. Oh shit. Se on suomea. Oh kauko, let me. Let's see. Maamuna, Martti Syrjä. Massahysteria, Mikkeli, mikä se oli? Tässä se on. Mikä se oli? No mitä siinä seisoo? Lue ääneen. Tässä seisoo. Se ei ollut mitään. Ja jos se kuuluu uudestaan, lue hakusanaa. Siinä se oli taas. Then we must kuunnella if it tulee taas. Ei kuulu mitään. Kuuletko juu mitään, Hande? Hande? Myöskään I not kuule mitään. Sitten se ei ollut mitään. Ihan yksinkertaisesti nothing.